Moikka, mun nimi on Kalle Larsson ja olen luontovalokuvaaja. Huippua, että löysit tämän luontovalokuvaukseen keskittyvän kanavan. Ja tervetuloa nauttimaan uuden videon pariin. Ja missäs nyt ollaan? Nyt ollaan vielä pohjoisemmassa. Eli kun jätin aamulla suokukot selkäni taakse, niin polkasin tänne Vardöseen. Ja on nyt sitten Vardössä viettänyt päivää, jälleen kerran pikkusen kuvia koneelle. Ja kun ilta saapui, niin oli hyvä aika lähteä maastoon. Mä lähdin tällä kertaa vielä pohjoisemmaksi, eli suunta on nyt Hamningberg. Mä en oo varmastikaan niin pohjoiseen menossa, vaan mä pyörin tässä Vardön ja Hamningbergin välimaastossa. Mä en oo koskaan oikein kunnolla retkeillyt täällä ja mulla on kerrankin aikaa, niin mä voisin käyttää ihan hyvin tän yön enemmän tai vähemmän tutustuen uusiin paikkoihin. Ja ehkä nyt huomaatte, miksi mä otin tämmösen suojaisemman lokaation. Meinaan, jos mä olisin tämän rakennelman ulkopuolella, niin tästä ei tulisi yhtään mitään. Meinaan, tuuli on aika navakka. Eli tarjolla olisi mun puheen sijasta kohinaa. Mut joo, pitämättä puheitta, eiköhän pistetä uusi jakso kunnolla käyntiin. Yö meni sitten aika lailla kierrellessä näitä Vardön laaksoja tai alavimpia alueita. Syy oli se, että siinä 1-2 aikaa yöllä tänne ylös nousi sitten tosi tiheä usva, eikä täällä ollut käytännössä näkyvyyttä ollenkaan. Sitten mä siitä laskettelin tonne Vardöseen ja kävin kuvaamassa nyt sitä jääkuikkaa uudemman kerran. Ja ikävä oli huomata, että tää jääkuikka on nyt sitten sen öljyvahingon uhri. Kyseisen linnun toinen puoli on käytännössä öljyn tahrima. Ja oli aika surullista katsella sitten, että kuikkaraukka yritti toisella räpylällä jotenkin niin selviytyä. En nähnyt kertaakaan sen kalastavan. Ja mietin, että kuinkahan nälissään se on. Ja tulipa siinä yöllä mieleen, että pitäisikö tuosta paikallisesta remasta käydä hakemassa vähän kalaa sille. Toisaalta ei se paljon auta, että minä sitä ruokin. Sitä ruokintaahan pitäisi jatkaa, että se selviytyy. Parempi vaihtoehto olisi löytää sille hoitopaikka. Ja tässä on mietiskellyt aamun aikana, että mitenköhän mä nyt löytäisin jonkun hoitoeläin yhteystiedot täällä Norjassa. Mut joo, tosi surullinen oli katsella sitä. Pahaa teki ja mietin sitä, että minä siinä sitten kuvaan sitä ja kaveri taistelee elämästä ja kuolemasta. Ei tullut hyvä fiilis ollenkaan. No, siitä mä sitten jatkoin tonne Vadsön suuntaan. Lähdin laskettelemaan niille alaville alueille, koska tiesin, että tää Ylängön usva harvoin on siellä merenrannalla.
Siellä sitten olikin monenlaista kuvattavaa. Pääsin kuvaamaan punakuiria, mutta ennen kaikkea sykähdytti, kun mä pääsin seuraamaan ilmeisesti viime vuoden vasoja, mutta siis 3 hirveä pääsin seuraamaan. Ne söi noita, onkohan se jotain pajukkoa tai varmaan pajukkoa se on, niin ne söi niitä pajukon latvustoa ja pääsin niitä sitten seuraamaan ja kuvaamaan. No sitten jatkoin siitä vielä sinne Komoväärdin, tai onkohan se Komodalen, eli se ylänköalue, jossa mä kävin kuvamassa niitä suokukkoja. Se pisto tonne tuntureille, se on tosi hyvää. Vaikeata ajettavaa, se tie on ihan palasina. Mutta lintuja siellä on tosi hyvin. En nyt ajanut ihan niin pitkälle kuin olisi vaatinut, jos olisi halunnut mennä katsoa uudelleen suokukkojen soidinta. Mutta ei mulla ollut mitään tarkoitusta, koska yöhän ei ollut siis ihan sellainen, kuin mä olisin toivonut, jos olisin mennyt kuvaamaan niitä suokukkoja. Mutta muuten oli kyllä ihan toimiva. Eli ajelin siinä ja pääsin kuvaamaan tunturikihua, mutta ennen kaikkea pääsin nautiskelemaan 2 eri riakon kanssa. Herra jestas, ei tää riakkokoirassa ollut moksiskaan meikäläisestä. Siinä mä sitä kuvasin 800 millillä ja 560 millillä ja 400 millillä ja välillä siirsin pikkusen autoa, että sain erilaisen taustan. Eli nyt on päästy riakkoa kuvaamaan.
Sitten joskus 5-6 välillä aamulla mä totesin, että nyt olisi varmaan hyvä hetki hakeutua jonnekin nukkumaan ja otin semmoisen riskisijoituksen ja päätin, että ajelen tänne Vardön ja Hamningsbergin välimaastoon tänne Ylängölle. Samaan paikkaan, jossa eilen tätä videota aloittelin. Niin kuin huomaatte, niin mä oon nyt tämmösen biotopen suojassa. Tässä on ollut äärettömän mukava viettää aamun hetkiä. Tai siis ei nyt ole mitään aamun hetkiä. Kellohan on 3 Norjan aikaa, eli 4 Suomen aikaa. Mä heräsin tuossa pari tuntia sitten ja oon fiilistellyt tässä. Mutta tosissaan nukuin autossa, eli sama show, mutta ehkä vähän viisaammin ja ehkä pikkusen tehokkaammin. Mutta kun mä tulin tänne, niin täällä oli niin älytön usva, että ei ollut oikein mitään muuta vaihtoehtoa kuin raivata autoon tila ja nukkua autossa. Eikä tää oikein ole semmoista aluetta, mihin sais näppärästi telttaa. Tää on niin kivistä, että tänne ei niinku telttaa saa millään oikein helposti paikoilleen. Mutta tosissaan nyt on nautiskellut tässä, syönyt aamiaista, toinen kuppi kahvia menossa ja fundeerannut, että mitäs lähtis tekemään. Kyllä mä nyt varmaan lähden tonne Hamningsbergin suuntaan. Se alue ei ole koskaan ollut mitenkään mulle erityisen suotuisa tai niin kuin antelias. Mutta maisemathan siellä on aivan mielettömät. Ja mä ajattelen sen asian niin, että mä käyn nyt kattoo pari kuuluisaa lintupaikkaa. Käytän vähän aikaa. Tää päivä on luvattu aika tämmöiseksi pilviseksi. Sadettakin saadaan. Eli tää voi olla ihan hyvä ajatus, että kiertelen kuuluisia lintupaikkoja ja käytän siten tän aikani. Näin mä vaan taas kerran päädyin tänne Hamningsbergiin. Ei ollut kyllä tarkoitus tänään ajella, tai ei ehkä edes koko retken aikana ajella tänne. Mutta en mä tiedä. Mä taidan olla vähän tämmönen merihullu, koska aina mä tykkään tulla tänne Aavan rannalle. Ja taas tuolla takana on tommonen biotopen rakentama ja suunnittelema näköalapaikka. Ja siellä olikin norjalaispariskunta viettämässä lauantai-iltaa ja odottamassa valaiden saapumista. Ei kuulosta mun mielestä ihan hirveän huonolta idealta viettää yhteistä aikaa ja seurailla, että tapahtuuko merellä jotain mielenkiintoista. Itse mä en oikeastaan tiedä, miten retki nyt tästä etenee. Kuten huomaatte, niin pilvistä on, valot on tosi vähissä. Ja itse asiassa
Samanlaista on luvattu tulevaksi yöksi. Joten hetkinen, siellä oli valas. Ei näkynyt enää, ainakaan toistaiseksi ei ole näkynyt uudelleen. Enkä mä nyt tietenkään ole 100 varma, mutta aika hyvä tutina mulla olisi, että kyllä siinä nyt valas kävi pinnassa. Mä oon kyllä nähnyt täällä aikaisemminkin näitä valaita, että ei tää nyt ole mitenkään ihme, jos olisi ollut valas. Mut joo, sitten kun mä rupesin skannailemaan tonne merelle, niin aika kiva ylläri. Tossa muutti vähintään yksi leveäpyrstö kihu. Todennäköisesti niitä oli 2. En olekaan nähnyt vuosiin lepyä. Tuli hyvä fiilis. Mä vähän tässä samalla tsekkaan tonne merelle, että onko siellä jotain liikettä. Niin, niistä tän yön suunnitelmista tai seuraavan vuorokauden suunnitelmista ei ole oikeastaan mitään suunnitelmia. On luvattu tosi harmaata ja sateista, joten mennään nyt ihan täysin fiiliksen mukaan. Mutta tänne kun ajelin, niin sadekeli taas näytti, että myös silloin kannattaa olla liikkeellä. Mä pääsin 2 otteeseen kuvaamaan merikotkia. Ja 2 kertaan näin myös sitten ketun. Ja toisella kerralla pääsin ihan kuvaamaankin. Eli on tää mielenkiintoinen tää tilanne, että mä olen nyt viimeisen vuorokauden aikana nähnyt vähintään 3 eri kettua. Mutta vielä puuttuu naali, jota kovasti täältä toivoisin löytäväni. Eikä tää toive nyt ihan hullu ole, koska nyt Varangilla on nähty viimeisen 2 viikon aikana useampi naali. Niin onhan sellaiset pienet mahdollisuudet kohdata tää unelmalaji. Nyt ei kyllä keli oikein meikäläistä suosi. Tää on 4. yö jo Varangin puolella ja 3. tämmönen tuhnunen. Eli nyt täytyy kyllä tehdä uusia suunnitelmia. Mä tulin nyt taas kerran tämmöiseen biotopen suojaan keittelemään vähän vettä. Ei viitti keittää tuolla ulkona, siellä nimittäin sataa ja tuulee, niin tässä on paljon kivempi olla, vaikka nyt ehkä ei ole muuten niin miellyttävä. Joo, nyt täytyy tosissaan kai pistää yöpuulle, vaikka kello on just puoliyö. Eli pitäisi olla parhaat kuvaushetket meneillään. Mutta kun mä tulin tuolta Hamningberiltä tänne Vardöseen, niin siellähän oli aina ylängöllä usvaa, tai oikeastaan semmoista tuulen mukana liikkuvaa vesitihkua usvaa. Eli näkyvyys jälleen kerran tosi heikko. Ja sitten täällä vähän matalampana niin vettä tulee ja valoa on sitä myöten tosi vähän.
Se mikä nyt tässä tekee niin kuin tästä tilanteesta vähän huolestuttavan, niin tämä sama vallitseva matalapaine tuntuu olevan aika vakaa. Eli kun mä katselen tästä nyt vaikka 3 seuraavaa päivää, niin kyllä aurinko pilkahtaa, mutta mitään sellaisia puolikirkkaita kesäöitä ei ole tarjolla. Se taas tarkoittaa sitä, että nyt on oikeasti hyvä nukkua tää yö, katsoa säätiedote aamulla uudelleen. Ja jos se näyttää edelleen siltä, että mitään paranemista ei kelissä ole luvassa, niin sitten täytyy juoda pari kuppia kahvia ja tehdä uusia retkisuunnitelmia. Jotain ajatuksia tässä toki on jo kehkeytynyt tämänkin illan aikana, mutta mä haluan nukkua yön yli ja vasta sitten rupea tekemään isoja liikkeitä. Ei viitti hötkyillä. Mutta se mikä tässä on niinku hyvää, on se, että te katsojat näette, minkälaista luontovalokuvaajan arki on. Vaikka ollaan huippupaikoilla, niin se ei tarkoita sitä, että niitä somessa nähtäviä huippuotoksia tullaan vaan ja otetaan. Ne kyllä annetaan. Ja se tarkoittaa sitä, että aika paljon pitää tulla pettymään ensin ennen kuin pääsee kuvaamaan hyvissä olosuhteissa, sellaisissa haaveolosuhteissa, haavelajeja. Eli epäonni ja pettymykset ja sitä kautta semmoinen mentaalinen lujuus, niin sitä luontovalokuvaaja tarvitsee. Ja en mä nyt tiedä, tämä voi olla myöskin uusi mahdollisuus. Mä oon ollut kuitenkin täällä Varangilla jo useamman kerran, vaikka en ole koskaan näin aikaisin ollut, niin siitä huolimatta mä oon päässyt kuvaamaan näitä lajeja, joita täällä Varangilla kuvataan aika lailla hyvin. Ja jos ei ole keliä, niin silloin täytyy pysähtyä ja miettiä, että mitä sitten. Joten palataan niihin jatkosuunnitelmiin nukutun yön jälkeen. Löytyi täältä aika läheltä Vardötä tällainen tunturilampi. Ja mikä mukavinta, niin siinä on allipariskunta sekä sitten pari kappaletta vesipääskyjä. Ja kun mä jo makasin tuossa hetken, niin siihen mennessä laskeutua jouhisorsa koiras. Sehän olisi aivan mieletön juttu. Joten päätinkin tehdä semmosen peliliikkeen, että vien rantaan piilokojuni. Kaikki on valmiina, joten eiköhän pujahdeta koju. Reilu tunti kojussa ja on päässyt kuvaamaan allia. Mieletöntä. Nyt noi allit uskentelee ihan mun tän kojun edessä. Ja nyt laskeutui 2 vesipääskyykin tähän. Mieletöntä.
taas kerran kannatti nukkua yön yli ja katsoa sitten aamulla tuorein silmin sääennustetta, että millaista keliä sitten on jatkossa luvassa. Mä ihan aidosti viime yönä harkitsin, että eiköhän varangi ole nyt nähty, siirryn Lapin puolelle. Mutta yön jälkeen säätiedotus ei ole ihan älyttömästi muuttunut, mutta mun ajatukset on pikkusen muuttunut. Päätin kuitenkin jäädä. Eli nyt tämä päivä ja tuleva yö, niin mulla on tässä muutama laji, jota yritän etsiä, niin käytän sen siihen. Vaikka on luvassa, niin kuin huomaatte, takana olevaa lonkeron harmaata keliä, ei juuri aurinkoa, mutta siitä huolimatta yritän etsiä. Ja sitten huomenna lähdenkin tuonne Hornajalle. Meinaan avautui semmonen tilaisuus, että pääsin sinne majakkaan ensimmäistä kertaa eläessäni yöksi. Niin tätä tilaisuutta en ajatellut missata, vaikka keli on edelleenkin luvattuna tällainen lonkeron harmaa. Mutta mä haluan nähdä sen majakan, mä haluan nähdä sen majoituksen, koska en ole aikaisemmin ollut ja se kiinnostaa. Ja ainahan on kiva kuvata noita lunneja ja etelän kiisloja ja ruokkeja sekä karimetsoja, niin miksipä ei. Eli ainakin 2 seuraavaa päivää painetaan vielä näillä huudeilla.